Helgen var det för tredje gången dags för Sveriges största konvent för graffiti och gatukonst, Art of the Streets, på Södra Teatern i Stockholm. En av dem som medverkade var den finska målargruppen K65, där alla medlemmar är över 65 år. 65 år, det är åldersgränsen för målargruppen K65. Och den äldsta deltagaren är över 90. Vera Jalava är konstpedagog och bildade gruppen 2009. Ihan ekat prokkikset mä tein taidemuseossa, eli siellä taidekasvatuksen osastolla. Järjestin 3 seniorityöpajaa tuossa niin 3 vuotta sitten. Ja osa porukasta innostui niin paljon, että he halusivat jatkaa. Ja nyt on sitten mukaan tullut netin kautta esimerkiksi ilmoittautuneita ja sitten sellaisia, joiden lapsenlapset on ilmiantaneet isovanhempansa ja sanonut, että mene mukaan. Että tässä on kuitenkin kyse siitä myös, että tarjotaan senioreille joku harrastus, joka liittyy selkeästi nykypäivään ja tähän yhteiskuntaan. Ja että tavallaan ei pelkästään klassista musiikkia tai neulomista, vaikka nekin on kivoja. Myös seniorit voivat aloittaa aivan uusia taide- tai muita asioita ja olla aktiivisena yhteiskunnan ilmiöissä myös nykypäivänä. Itse uskon, että tämmöinen uuden oppimisen halu ja kyky, niin ei se vähene iän mukana. Sen nolltoleranslagen mot graffiti försvann i Finland för 4 år sedan har synen på gatukonst förändrats. Graffiti on paljon muuta kuin ne junarataa, poliiseja ja vartiointiliikkeen miehiä pakoon juoksevat huppupäiset nuoret kundit. Kyllä jotkut ihmiset suhtautuu hyvin ennakkoluuloisesti siihen ja katsoo ihan kummissa, että mitä vanhat naisetkin menee tuommoista tekemään. Musta sen voin sivuuttaa ihan hymähdellen ja mennä vaan iloisena tekemään. Hienointa minusta graffitissa ja katutaiteessa on nimenomaan se, että se kommunikoi ympäristönsä kanssa. Että siihen ympäristöön, mihin se työ on tehty, niin siinä ympäristössä se on aina ainutlaatuinen ja sillä on jotain sanottavaa.